Tämän videon aiheena on voimapolitiikka vai win-win-politiikka. Maailmassa vallitsee edelleen väkivaltapohjainen valtapolitiikka. Miksi? Ketä se lopulta hyödyttää? Todennäköisesti hyötyjänä ovat vain väkivallan käyttäjät, valmiiksi rikkaat ihmiset ja itsehallintojen johtajat, jotka useimmiten ovat jo erittäin rikkaita. Väkivaltapolitiikka ei koskaan hyödytä kansaa, joka aina laitetaan maksajaksi ja kärsijäksi, oli hän sitten voittajan tai häviäjän puolella. Mutta miksi kansa tukee tai hyväksyy itsevaltiaisia politiikkoja? Syy on useimmiten joko välinpitämättömyydessä, kyvyttömyydessä tai pelossa. Karjalan Kuvalehdessä 01/2015 kirjoitetaan väkivaltapolitiikasta, mutta myöskin globaalissa kontekstissa win-win-politiikasta. Poliittisten päättäjien kannattaisi miettiä, kuinka paljon kaikki osapuolet, myös hänen oma maansa, voittaisi omaksumalla win-win-politiikan. Ehkä hän itse ei voittaisi riittävästi. Väkivaltapolitiikka on johtanut globaaliin hybridisotaan, joka on epätavallisten sotilaallisten keinojen käyttämistä oman edun tavoittelemiseksi. Hybridisodan tunnistaminen on usein vaikeaa, koska vihollinen piilottaa itsensä anonymiteetin taakse. Jouduttuaan kyberhyökkäyksen kohteeksi, kuka esimerkiksi tunnistaa, mistä hyökkäys on tullut tai kuka on hyökkääjä. Useimmiten hyökkäjä käyttää apunaan eri ohjelmistoissa olevia takaportteja tai aukkoja tai niin sanottuja botteja eli orjakoneita. Hybridisota on seuraus valtapolitiikan käytöstä, sillä yhä useampi hyökkäys on jonkun valtion maksama ja toimeenpanema. Jos hybridisotaa kävisivät vain terroristi- ja rikollisryhmät, ei voitaisi puhua sodasta, vaan yksittäisistä taisteluista ja ryöstöistä. Vain eräillä valtioilla näyttää olevan riittävästi resursseja harjoittaa hybridisotaa kaiken muun asekalistelun rinnalla. Yksi esimerkki jännitteitä lisäävästä politiikasta toteutuu Ukrainassa, jossa Venäjä miehittää osaa maasta. Tämä johtaa siihen, että Yhdysvaltain ja Naton on ryhdyttävä vastatoimiin. Ellei näin tapahdu, Venäjän miehitykset etenevät mahdollisesti Baltian maihin, eikä Suomikaan ole missään turvasatamassa. Kaikki riippuu kaikesta myös globaalissa politiikassa. Esimerkiksi maan talous tai sosiaaliset olot ovat tiukasti kiinni harjoitetussa politiikassa. Erittäin mielenkiintoiseksi ja toisaalta uhkaavaksi voi nousta jäämeren nopeasta sulamisesta johtuva koillisväylän odotettua nopeampi aukeaminen. Venäjän kannalta tapahtuma on voimakkaasti kaksitahoinen. Toisaalta Venäjä on uhannut laskuttaa väylämaksuja eri maiden laivoilta ja sillä on valtaisat liiketoimintapotentiaalit jäämeren rantojen rakentamisessa, jokien hyödyntämisessä ja uusien energiaraaka-ainelähteiden avaamisessa. Toisaalta Venäjää uhkaa erittäin suuri riski, sillä jäämeren sulamisen mukana sulaa myös permafrost eli pysyvä jääkerrostuma. Se voi olla kohtalokasta nykyisille raaka-ainelähteille, yhdyskuntien infrastruktuureille ja lukemattomille muille asioille. Kerromme permafrostin sulamisen vaikutuksista lisää Karjalan Kuvalehdessä 1/2015. Kaikki riippuu siten kaikesta. Johtavatko edellä kuvatut taloudelliset asiat nykyistä pahempaan poliittiseen selkkaukseen, jopa sotaan? Vai olisivatko ne tekijöitä, jotka lopulta herättäisivät maailman oivaltamaan, että se kulkee nykyisellään kohti omaa tuhoaan? Satojen vuosien kokemukset osoittavat, ettei voimapolitiikka johda positiiviseen tulokseen, vaan aina negatiiviseen tulokseen, erityisesti uhrin kannalta. Ja uhreja syntyy ja niistä synnytetään aina. Onko nyt viimeinen vaihe miettiä win-win-politiikan vaihtoehtoa, vai joko ollaan liiankin vanhoissa kaavoissa ja mennään kohti tuhoa?
Niin ei tarvitse olla. Valinta on sinulla ja meillä kaikilla ihmisillä. Kumpaa sinä pidät parempana, voimapolitiikkaa vai win-win-politiikkaa? Lue lisää tästä aiheesta internetsivuilta www.prokarjala.net ja Karjalan Kuvalehden numerosta 01/2015. Kiitos.